Hyvää huomenta, matkapäivän ensimmäinen vlogi. Ei kun tai siis mitä joo. Day number 1. Alright. Nyt ollaan. Joo. Ei. Etukamera-ikkuna mä just pitänyt käyttää, mutta tää päivä on crazy. Mä oon nyt jo vähän myöhässä, mutta hyvää iltaa katsojat. Ei siis huomenta. Let's go. Muistakaa syödä joka aamu kaurapuuroa. Se, että 10 minuutissa pitäisi käydä tähän PR:n rautatieasemaan, mutta tänään ei ole ongelma, sillä Samuli kiitää. Ei mitään kiirettä. Hyvin sajaa. Varmaan tuli noin. Ja, alright. Siellä se Lili. Rätisee tää. Haluavat kameraa rikki ja pitäis vlogata. Kuka se siellä on? Tuli ihmeä kummat. No niin, mikä on ensimmäiset mietteet? Vähän uneliasta ja täällä sataa lunta. Mä oon niin onnellinen, että me päästään. Me ollaan tänään Italiassa vielä. Yeah. Ensimmäisenä naisena se on. Mahtuuko se mun nimi? Tuonne. Nainen yrittää koska vaihda sen. Eikä voisi ja olla valtavana. Lappeenrannassa, mutta tästä on hyvä lähteä. Seuraava on määrä. Pitää lopettaa tää mun käden heilu. Lentokenttää, joka ei kyllä ole aivakaan missä se on. Viimeiset hetket niinku Suomessa alkaa mietityttää. Lappeenrannassa vihreämpi nurmikko kuin Joensuussa ja mitä jos tää jää meidän viimeiseksi? Me saatetaan olla viimeinen matka. Origina Pakistanissa ensi viikolla. Mut nyt tällä hetkellä siis pari kilsaa lentokentälle. 2 tuntia lentoon. Joo, se lähti. Lappeenrannan massiivinen lentokenttä. Oikein, näin. Oh my god. Hei, turvatarkastuksesta selvitty paitsi, että mun jengissä oli jotain laittomuuksia. No. Ja mä huomasin, että mun sokat on nyt jo rikki. No niin, täällä me... Apua! Kenen kanssa mä oon nousemassa täällä? Ei oo Liliä missään. Ei näy Liliä missään. Nyt ollaan Italiassa. Siis nää lehdet näyttää tuoksuu niin hyvältä, että niitä tekis mieli syödä. Ja ne on niin vihreitä. Ei mitään. Yeah. Okei. What's up, Italia? Mulla ei oo sanavarastoa käyttää mun blogaukseen, mutta... Mä tiedän, italiano! Ehkä se kehittyy tässä. Kaikki täällä on niin erilaista. Asfalttikin tuntuu tosi hyvältä. Tää on vähän feikkiä nyt kun mä sanon tää uudestaan, mutta... Ja kyltitkin on erilaisia. Siis... Täällä on Da Vinci. Mitä? Leonardo? Da Vinci? Da Vinci? What? Ja ensimmäinen asia mitä me tehdään. Lidli. Italiassa. Ei mennä. Ei vehkakorven kasvatti ja oriveden neito mitään. Busseja käyty tai hisseja täällä mennään. Arvotaan niin kauan kuin henki kihisee. Vai mitä? Pizzeria, ruokaa, vihdoin. Mä oon kaivannut. Onko se sekaisin nälästä? Tää on ihan hienoa paikkaa.
Ei me saada edes. Me päästiin tänne, mutta mä en osaa avata italialaista pulloa. Mäkään. Pizza. Me ei päästä edes sisään. Me päästiin jo tänne asti, mutta me ei päästä sisään, koska italialaiset ovennopit on ihan pirun oudosti suunniteltu. Samuli sanoi jo, että me voidaan ottaa Jep. Jee, me päästiinkin läpi. No, pari henkeä. Ja mitkä näkymät. Eikö se ole ihan hyvä? Nyt mä oon haastanut mukaan Roukku täällä nyt. En tiedä, onko täällä on muutama muukin kamppeita. Mutta tietää. Paistuuko, bitch? Ai kuva. Yeah. That's so true, that's so true. Mulla ei oo mitään sanottavaa oikeesti. Mä en tiedä mitä mä höpisisin tämmösen vlogiin. Mut katsokaa tätä katua! Sydämeni oli sulaa mahaa! Jep. Se on elämää. Okei. Tää on tämänhetkisesti kyllä sielua hoitavin paikka. Jan. Gelato. Vois mennä syömään jäätelöä. Mä sanoin Samulille, että mä haluan gelatoa. Sit Samuli oli vaan, häh? Kelan tuet? Mitä? Ei kiitos. Ei kiitos. Tai joo, käy nekin. Jätskit. Stracciatella. Alright. Sen parempaa. Tää on siis ihan semmonen... Toi Lilin stracciatella maistuu kyllä hyvältä. Tääkin on ihan ok. Vuohia. Näin huristamme funikulaarilla. This shit is real. Lili just sanoi, että sä haluaisit juosta. Mä oon samaa mieltä. Pitäisi juosta, kun täällä ihmiset hölköttelee, niin tulee itsellekin semmonen olo, että pitäisi juosta. Esim. Tän saaren ympäri. Jep. Siis... Aivan mieletön maisema. Missä funikulaari on? Oh, joo. Uskaltaako testata? No! Mitä? Drink it. Mä uskalla. Et uskalla. Oikeesti? Yes. Menee loppureissu pilalle. Test. Joo. Eikä siinä muuten tämmöstä olisi. Joo. Kun näytäks mä suomalaiselta turistin, jos mä tulin täällä? Joo, mutta missä sun sotaviolaukkua? Riko. Mitä? Missä sun sotaviolaukkua? Se pitää hakea. Niin pitää, vähän turvata olla. Ei oo muutenkaan maitohappabakteereita mukana. Lili osti lasit. Ne on niin hienot. Yeah. Nyt me mennään näköjään kauppaan. Väärä paikka. Pitää kävellä kahden. Väärä paikka. Ei tänne paljon. No niin. Supermarket. Paikallinen nähtävyys. Siis nyt Koko tuli valomerkkiä meidän pois. Me valot pois, kun me etittiin vasta kaurahiutaleita ja... Ei saatu kaurahiutaleita. Joka ikinen paikka suljetaan. Mutta spagetti oli -50%. Sitä sitten. Ja tomaattikastike. Sillä me nyt eletään. Masterchef. Samuli tomaattikastike.